No niin, Mika Fleming vähän ampuu vittu. Nyt katsotaan. Meidän pitää katsoa missä se... Tuolla on se pullo. Tuolla. Noniin. Nyt on zoomattu. Mitä mulla on kauemmalle vähän tosta? Ei Venä. Mä tuun tähän. What the? Eihän tässä saatana näy mitään enää kun tää on tippunut. No niin, nyt mä näen sen pullon. Nyt kakene. Mutta kun tärisee kamera. Headshot. Kakene. Nyt tippu saa. Se kaatoi se yksi pullo tuolla. No mutta me ammut toinen. Ja mekin mun käteen. Joo! En mä voi täällä ampua. Tää helvetti. Tää on tippunut niin paljon. Älä nyt selitä Kato. vittu. Anna mä ammun Tää on perkele. vinos. Onks se mennyt tänään vai? Oh. No. Käännä se takaisin Ei sitä voi perkele. kääntää enää, se on vinos. Nyt enää hytsystä mä oon vittu syö elävältä. Noniin, mä oon käynyt ampua. Anna mä ammun sen. No vittu, anna minä. Ihan vino. Näytä. Ei sitä saa ylös. Ihan vino paskari. No mä vedän jotenkin tohon. Niin missä tossa se on? No. Vedän makee vähän niinku summissa perkele. Noniin. Mä näen sen. Kefali. Et säkään